Niin on älä ikin läpsin mua. Onko selvä? Voi vittu, kun sulle pienet muuten mua naurattaa. Et sä voit päättää mun puolesta, että haluanko vai että sä läpsit mua perseelle vai en. Haluatko, että mä kävelen tonne huoneeseen ja sanon, että sä vittu ahdistelet mua? Vai menikö sulle perille, että mä en halua, että sä kosket muuhun? Menikö sulle perille? Mä sanoin, että mulla menee raja. Sä oot vitun hauska ja ihana ja kiltti ja vittu rasittava ja kaikkea, mutta älä koske muuhun, ymmärrätkö? Mä saan tossa pienen läpsy perseelle, jos mä haluan. Et sä päätä vittu, lyökkö sä mua perseelle vai et? Älä ärsytä sitten, saatana. Jos sä oot idiootti, niin sä lennät kuin leppäkeihäs. Ai kuule, mene vittu lehmät vittuilevasti siitä, saatana. Oot sä sairas? Mene vittu hoitoon, lehmä, saatana. Kato ittees oikeesti. Vittu sä oot sairas, saatana. Sä oot sairas, sut on poistettukin sen takia, vittu idiootti. Mielipuoli, hullu saatana. Hei, niin tästä kyllä nyt. Toi menee vittu yli, mä sanon ihan oikeesti. Saatana. Voi jumala. Vittu mä nukuin kaksisuuntainen mieliala häiriö pelle vittu. En oo menossa. No ne eskaloituu. Tästä tapahtui niinku sama kuin oli se päivän juttu, mutta eri henkilöt. Niinku oikeesti. Tulee ihan saman tyylillä. Silleen kasvu ja ei kukaan voi oikeesti. Anteeksi, mutta nyt mä kysyn, että onks teidän mielestä, jos sä sanot, että älä koske muhun, niin onks se niinku silloin vielä, että saa tulla? Että meihin ei kosketa, koska me ollaan kuitenkin... Onko sillä väliä, onko mun pikkuhousut vai bikini-alaosa vai sortsit vai mitkä mulla on jalassa? Niin oikeuttaako se niinku, että mä osaan läppiä? Ei, kyllä Paitsi Niino nyt on eri juttu. Niino ei ole mikään poikkeus. Ai jumalauta. Onko mä nyt oikeassa vai väärässä? Mä vaan haluaisin kysyä. Joo, ei, mutta oikeassa nyt on Ninon kommentti oli vähän tässä, jos mä haluan. Niin, mutta mä kyllä oikeesti, mä vähän kyllä säikäsin tästä Niinan kommentista. Ja plus, että kun se läppäsi mua vessassa, mä sanoin, lopeta se juoksee mun perään ja läppäsee mua. No niin. Kyllä sä sille sanoit. Vittu mä saa. Mä oon ihan shokissa ja mä en oikeesti pysty sanoa, etten kun pystyy enää vittu hiihtää. Miten vittu koko ajan jotain? Ihan oikein. Mä en tajua, mitä tollaista vitun mielisairasta ihmistä päästetään tänne taloon. Kesken oli ne vaan. Siis jos on päässä vikaa, eiköhän pitäisi mennä johonkin tutkimukseen. Toi aika nyt menee ihan hyvin. Aika tasapainoisen näyttää. Sä voit olla alipainoinen tai ylipainoinen, kunhan sä oot tasapainoinen. Tää on ollut niin uskomaton yö ja Kuka niin vilkas. sanoo muuta? Mut joo, kyllä mä oon ihan sun puolella nyt. Se olisi korppi. Tai siis kun... Kyllä mä saan, jos mä haluun. Ehkä mä vittu ite päätän, kuka koskee mua. En heti usko nyt. Ja kyllä mua kyllä niinku naurattaa ja kaikkea. Varo, Nino on seksuaalinen ahdistelija. Se voi käydä vielä sun pimppiin kiinni. Niin kuin Jani. Tekikö Jani jotain sellaista? Jani toi kyllä. Mä vaan kokeilin. Ja hän ottaa, jos hän haluaa. Marjalle. Tee. Ja Marille. Marjalle. Marialle. Ai sille vaaleille hiukan. Ei niin ne osaa kiusata. Sadulle. Ei kun Marjalle. Ei, mutta toi menee yli. Ihan oikeesti, kun se koskee, kun ei anna lupaa. Mä oon ollut siinä tilanteessa. Mä vaan kuulostelen sen jälkeen. Mä oon aina välillä vähän. Ja kun sit noin käännetään tiiäks silleen, omaa rauhaa välillä. ulkomaailmassa, niin kuin että Henna täällä tyyliin ollut, että joo, vittu läpsemään ja tällä. Joka ikinen näkee ja kuulee, mitä mä oon sanonut. Niin, mutta niinku silleen, mä oon nyt Mä en ois leikitellyt Ninon kanssa silleen, että mä olisin ikinä koskenut siihen. Ainoa, mikä mä oikeastaan oli se, kun mä pesin niitä, kun se teki sen ylkähdyksen. Kyllä mä ymmärrän sen, mutta ei Väinö ymmärrä. Ai mitä? Mut mitä jos et sä haluiskaan tollasta, niin se menee vittu raiskauksen puolelle. Ei toi nyt pian raiskaus oo. Siis ei kun ihan oikeesti, mä en käsitä. Miten te voitte edes vielä puolustaa sitä? Katso nyt omia taustoja, miten pimeä sä olet. Sä et ala mua täällä haukkuu tuolle, ymmärrät sä? Hei, mutta älä läpsi. Joo, mene kattoo sun omia taustoja, sä alkaa vittuilla mua. No on vähän törkeitä sun jutut oikeesti. Jos mä olen lähtenyt tämän jonkun asian takia vittuun, niin sä et ala sitä vetää joka vitun väliin. No ei, mutta huomaat sä mitä sä käyttää? Joo. Ihan samalla Kato omia taustoja, mitä kaikkea sulla on. En mä ahdistele sua. Joo, mutta älä vittu tommosella Osaa silloin pyytää edes anteeksi. Anteeksi! No niin, sit mä oon ihan okei, mä en puhu susta mitään. Joo, sulle ei varaa oikeesti. Enkä mä vedä sitä siihen. Joo, sulle ei ole varaa tollaseen, Henna. Sulle ei varaa oikeesti tollaseen. Älä uhkaile mua.
Mieti vähän, mitä sä suustas lehmä vittu päästelet, saatana. Sä just pyysit anteeksi ja sit sä lehmittelet mua, mutta antaa nyt tän kerran olla.